Me ollaan kuljetettu lapset tänne jäähalleihin ja tarjottu mahdollisuus tulla tutustumaan meidän jääliikuntaan ja meidän kiekkokoulutoimintaan ja sitä kautta niin saataisiin lapsia liikkumaan enemmän jäällä. Jani Rantanen, junior-pelikanssi harrastevastaava ja ollaan täällä RTK-areenalla. Meillä on käynnissä päiväkotikiertue ja RTK-areenan osuus siitä, että me ollaan kierretty tuossa Heinala jo viime viikolla ja tällä hetkellä ollaan täällä Lahdessa RTK-areenalla. Oikeastaan me junior-pelikanssissa niin halutaan, että lapset tutustus jääliikuntaan ja näkis vähän, että minkälaista se meidän toiminta on tuolla jäällä ja sitä kautta tulisi mukaan tähän toimintaan. Ja muutenkin niin voidaan tarjota päiväkotilaisille eskarilaisille elämyksiä täällä RTK-areenalla. Paras palaute on aina se, kun näkee, että lapsilla on hiki päässä, hymy huulilla ja ne on nauttinut jäälläolosta. Pyritään mahdollisuuksien mukaan niin jatkaa tällaista tulevaisuudessa.